Suunta Suomelle. Sosiaalidemokraattien vaaliohjelma. Työtä, tasa-arvoa ja turvallisuutta. Antti Rinne sanoo: "Minä haluan elää maassa, jossa uskalletaan katsoa eteenpäin ja pyritään luomaan uutta. Ennen kaikkea haluan elää maassa, jossa jokaisen ihmisarvon kunnioittaminen ja hyvinvoinnin mahdollisuuden tarjoaminen jokaiselle on kunnianhimoisin tavoite olosuhteista riippumatta. Muutosta ei voi tehdä yksi puolue tai yksittäinen päättäjä. Siihen tarvitaan ihmisiä, jotka tahtovat muutosta. Tämä tahto demokratiasta kerrotaan vaaleissa." Näin siis sanoo Antti Rinne. Sosiaalidemokraatit haluavat rakentaa Suomea, jossa jokainen yksilö on arvokas ja tärkeä sellaisena kuin on. Suunta Suomelle. Työtä, tasa-arvoa ja turvallisuutta. On aika katsoa eteenpäin. On aika löytää keinot, joilla Suomi nousee pitkästä taantumasta maana, jossa ihmiset ovat yhdenvertaisia ja kaikkia kohdellaan oikeudenmukaisesti. Maana, jossa toteutuu kaikille kuuluva jakamaton ihmisarvo, kestävä kehitys ja usko tulevaisuuteen. On aika rakentaa Suomesta jälleen reilu, oikeudenmukainen ja tasa-arvoinen yhteiskunta. Tähän tarvitsemme kasvua ja yhteisvastuuta. Sosiaalidemokraatit haluavat rakentaa Suomea, jossa jokainen yksilö on arvokas ja tärkeä sellaisena kuin on. Me haluamme rakentaa yhteiskuntaa, jossa jokainen ihminen voi onnistua lähtökohdistaan riippumatta ja jossa apu ja tuki ovat tarvittaessa valmiina. Haluamme rakentaa Suomea, joka ajaa kansainvälisessä yhteisössä ihmisoikeuksien toteutumiseen ja rauhaan tähtäävää politiikkaa ja kehittää kunnianhimoisesti ympäristöystävällistä teknologiaa. Meille menestyksen avaimia ovat työ, tasa-arvo, turvallisuus ja ihmisten välinen luottamus, ei markkinavoimien valta. Sivistyksen avain on rohkeus huolehtia heikoimmista myös silloin, kun taloudellinen tilanne on vaikea. Kutsumme kaikki, joille nämä arvot ovat tärkeitä, mukaan tekemään tästä Suomesta totta. Eduskuntavaalien ennakkoäänestys. Keskiviikosta tiistaihin 8.–14.4.2015 ja ulkomailla keskiviikosta lauantaihin 8.–11.4.2015. Varsinainen vaalipäivä on sunnuntai 19.4.2015. Maailmaa voi muuttaa. Tarvitaan vain rohkeita ihmisiä. Lisätietoja löytyy SDP:n kotisivuilta, Facebookista, Twitteristä, YouTubesta ja Issuusta.